presidentti. Tietysti Paulikin. Nyt on sinulle oikea aika ostaa talvitakki. Mahtavat valikoimat, laadukkaita merkkitoppiksia jopa puoleen hintaan kaikista valtakunnan vaatehuoneista. Uudessa Lumene kosteusvoiteessa on ainutlaatuisia kosteuskiteitä. Ihosi kosteutus on monitasoista ja pitkäkestoista. Lumene. K-lähikauppiasi uuden vuoden juhlavinkki. Vuosi uusi onnen tuo ja uudet ilot meille suo. Hyvät eväät vuoteen uuteen löydät joka päivä helposti ja nopeasti vihreästä ystävällisestä K-lähikaupastasi. K-lähikauppa. Ja tänä jouluna tuli taas pehmeitä paketteja. Ja tietenkin kovilla hinnoilla. Onko spesiaali jo alkanut? Aito Finlux Televisio, nyt spesiaali hintaa. IVC huippuvideo. Ja katso mikä tarjous. Uskotaan. Tässä on tosiaan yli 800 kierroksen linko. Ja sitten vaan tossut jalkaan ja spesiaaleen! Takai! Anttilan mahtavat uuden vuoden tarjoukset. HK Luonnonsuoli Nakit 26,90. Marstai Snickers jäätelö monipakkaus 9,90. Kultapapu kahvi 9,90. Mestarilaatua Anttilasta. Ennen mun pitää aina livahtaa tsekkaamaan ihan varmuuden vuoksi. Oota sekunti, mä tuun heti takas. Tyypillistä. Ja tätä jatkuu joka kuukausi, kunnes mä vaihdoin Always Ultraan. Always Ultra pystyy imemään ja lukitsemaan sisäänsä näin paljon nestettä, koska vain siinä yhdistyvät Dryvive-pinta ja ultraimukykyinen nesteen lukitseva ydin. Siksi pinta tuntuu puhtaalta ja kuivalta. Vaihda Always Ultraan ja ole oma itsesi. Always Ultra suoja, jotta voisit olla oma itsesi. Spar-kauppa tarjoaa. HK Pikkuprinssinakit. Nyt 29,90 kilo. Raision ranskalaiset. Vain 2,90. Taffelsipsit. 11,90. Spar. Reilu ruokakauppa. Superspar tarjoaa. Kartanon napakat nakit 5,90 paketti ja Valion maustetut kermajäätelöt 9,80 litraa. Näistä alueesi Superspareista. Teknisen laadun, edullisen hintatason ja hyvän palvelun Oulussa takaa Veikon konehalli. Tervetuloa. Totta kai. Teknisen. Olettehan varmasti varovaisia ilotulitteiden kanssa. Hyvä. Jatkakaa. Kun räjähtää. Spar-kauppa tarjoaa. HK Pikkuprinssinakit. Nyt 29,90 kilo. Raision ranskalaiset. Vain 2,90. Taffelsipsit. 11,90. Spar. Reilu ruokakauppa. Su-
Suomen suosituin henkilöauto. Yhdiste luotettavuuteen entistä paremman varustetason. Uusi Corolla SI odottaa Toyota jälleenmyyjän luona. Sinua. Tarvitset Vix Blue, se auttaa. Vix Blue, erittäin voimakkaita, erittäin raikkaita. Uudelle vuodelle ja tavallista parempia tarjouksia. Saarioisten liha- ja broilerpyörykät 16,90. HK:n pitsat 4,90. Pakastekatkaravut 20 markkaa ja Estrella chipsit 11,90. Tavallista parempi ruokakauppa. K-Supermarket. Hello! This is emergency. The cold winter in Scandinavia made people sick. But don't worry, I bring you vitamins. Very, very quickly. Stay inside. I will be there in about 4 days. Oh, 4 days. Promise. Tuoreimmat clementiinit ja appelsiinit tulevat Espanjasta, sillä niiden matka kestää vain 4 päivää. Hei herra, hei tie, alan laputtaa. Myös mun on keittiö. Ja sua haluun rakastaa. Oot herkkuani rakas, niin kuin mamman herkkupasta. Jos et heti päästä irti, olet kohta vanukasta. Yhdessä kun kokotaan, elämän saa maistumaan. Eldorado. Hyvää yhdessä. By the way, we haven't been properly introduced, Melina. My name is Bond. James Bond.